todella synkkää aikaa. Ei mitään mukavuuksia. Ei vesijohtoa. Ei sähköä. Ei mitään. Ei mitään. Tuhat ulimmaista! Mitä nyt? No, mikä nyt taas? Senkin kirottu kettinki. Kaikki on sotkuista, yhtä ainoata sekaamelskaa. Katsotaanpas. Hänen pitäisi olla täällä, sanoisin, puolen tunnin kuluttua. Haluaisin tietää, kuka. Sanoinhan Arkimedes, etten ole varma. Tiedän vain, että joku tulee. Joku hyvin tärkeä henkilö. Pötyä. Kohtalo ohjaa hänet luokseni, jotta minä puolestani ohjaisin hänet hänelle kuuluvaan paikkaan. Ja sanot hänen saapuvan puolen tunnin sisällä. No, katsotaanpas. Aatpa nähdä, Arkimedes. Saat nähdä. Vai ei? Hän on poika. Pieni poika. 11-12-vuotias ja pieni pojan ruipelo. Ja hänen... Ei, se tuo voi olla. Varmasti ei. Tuo iso poika on jo 20-vuotias. Aha, tuossa hän on. Pieni 12-vuotias pojan ruipelo. Oikea pieni heinäsirkka. Katso, miten hän liikkuu. Ja missä luulet hänen tällä hetkellä olevan? Minä en luule, Arkimedes. Minä tiedän. Hän on noin kilometrin päässä, ihan metsän takana. Ja ihan ajallaan, jos kaikki menee hyvin. Hiljaa, Arttu. Minä yritän. Ei sinua kukaan pyytänyt mukaankaan edes. Minä hänen edes liikahda. Ole hiljaa. Ahaa. No nyt. Mikä asetelma. Aha. Suoraan läpi kurkun. Mitä? Hei, voi! Senkin kömpelys. Voi kai, olen pahoillani. En voinut sille mitään. Anna anteeksi. Jos vain saan sinut kynsin, niin väännän niskasi nurin, se on totisesti totta. Minä haen nuolen kai, löydän sen varmasti. Älä väitä meneväsi tuonne. Metsä on täynnä susia. En minä pelkää. No mene sitten, oma paun nahkasi. Eikä minun niin. Mene.